varjoista kauppa tosta kulmalta. Joo. Tumi on badassin näköinen. Me vaan pysy housussa, niin tää on niin komeita mun jätki. Nyt sitä rahaa tänne, saatana tana. Ja vähän... Täällä ei jyrsijät juhli. Satana. Got your back, Jack. Got your back, Jack. Näin vaan. Kuka? Hei! Mitä vittua? What? Tää pois jut vai? Just mä whacked you. Kun se rupee sen myyjä ammuskelemaan, niin pakko oli jotain tehdä. Onneks on kalja. Mitä vittua ajan? Hei, niin tuolla on tuo kauppa. Käyks ryöstä kauppa? Hei! Teilläpäs ei bravuri. Just rippareitten numeroita teidän puhelimessa. Ei tarvi semmosia. Mulla on just pakkeudessa. Ollaan kerännyt kaikki. Got to catch them all. Ei mulla vaan mun omaa. Omat mun Cheetah ja Nikki. Tuo pitää stripparin nimiä. Ei seuraava kerran, kun mä pidän bileet teillä, niin mä pidän stripparit kylää. Vintage pistol on paras. Ai ai. What up, dude? Good afternoon, sir! It's better have my money. Tää Simpsonette apulta. Thank you, come again. Tää on Quickie Mart. You should be ashamed of yourself. Shut the fuck up, bitch. Tää se rahaa siitä. En mä tiedä, se heitti ne säkin tohon maahan. Ei ainakin se, me ei saa missä se säkin. No me ei voi laittaa tosta saareen ensi ulle kohta. Nyt se rupee ampuu. Vittu tässä aikaista ikuisuus kiipeenä pikku. Mitä? Miten niin? Mulla tuli vittu pakottava tarve kiivetä tänne saatana korkea. Onpa pitkät tikkaat. Noho! Fuck the police. Coming straight from the underground. Noho! Vittu. Ei mene sitä yli. Myöti tähän! Oh, kiitos. Mitä vittua? Tuo oli kyllä misklik. Hyppäs pois. Pääseeks täältä pois? Paljon se piti olla se rankki, et saa niin laskuvarjon? Ei yhtä varmaan päin 11 pois. Tai 12. Ei tuon. Me ollaan kusees. Me ollaan hyvä idea. Peräs. Neli. Ollaan hyvä idea. Ei vittu. Meiltä pääse pois. Pääseeks tuolta? Ei. Entä pääse mihinkään? Tapetaan ihmisiä vähän. Tässä on tätä kiipeämään. Pakko hylätä me auto. Kiipe. Ei vittu. Jalan karkuun 4 tähteä. Se pysähtyi siihen. Aja siihen. Kuka kiipes tänne ihan ylös? Nyt on hieno auto. Oho! Mitä vittua tapahtuu? Nyt on tää tökki jotenkin. Lagaa. Mä olin vittu kaks kerrosta. Niin vittu ylimää. Niin vittu blue screen. Noho. Räjähti suoraan. Joku me räppää. Pystyks tää vaihtaa paikkaa mitenkään kesken? Mä en tiedä. Oho! Luulis. Melkoinen räppäri. Juppi hippipunkkaria. Vaihdin paikkaa. Meillä on kytät perässä. Kaikkosia hakkaat täällä viattomia ihmisiä. Nelhän keulima. Oho. Let me in. Ai vittu. Siinä. No, mennään sit näin. Turpa kiinni. Vasen, näet se tulla minimopiste tuon. Etsi oikeesti näistä aivan lentokoneesta. Mä näin viimeks vilauksen, mä tultiin pois tältä mä nyt. Painahan Z taas sinne, niin suurin on se kartta. Kaks kertaa. Näet sit tosta reunalla.
Täällä miekkaillaan ilmassa. Pojat hei, meillä on tähti. Radio Rock for the win. Onks ihan Radio Rock nimelläänkin? Oh. Radio Rock Los Santos. Nuo minit on vitu hyviä, ne kulkee ihan saatanan kovaa ja kääntyy näppärästi ku... Ja tää varpailenkin, tää on ikävästi. Hyppä kyyti. Noo, noo, joku tommonen mustankin voi. Ootko ihan varma, että riittää? Ei löytiä. Ehkä se siinä pysyy piilossa, kun kai pöllii sitä tuosta. Kuka ei löydä sitä. Heti tuli tähtiä, kun tuli tän kyytiin. Tuli pahiksi. Niinku ei jätkeet kyytiin tulossa, tulee poliittipörä. Relaki. Miks kaikki parhaat tarinat alkaa sillä, että ne on jotain kaljatarinoita? Sitten, koska yksikään hyvä tarina ei ala sille, että muistatteko se illan, kun jootin ihan vitusti maitoa? Mitä liukkaa tulla, kraahia tuo? Oi oi. Kuka käy ryöstää? Mennään koko porukka vaan. Kertokaa hyviä maitotarinoita. Mitä vittua tapahtuu? Hei. Don't leave me out here, what the fuck? Mä oon tehnyt jumalauta vittu saatana. I will murder your family. Shut the fuck up, yeah. No niin, sit menoks. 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 Joo, joo, tulossa. Niin, kun kaveri jäänyt, niin me ois saatu piettyä. Kyytii vihanes nyt, saatana. Se hyökkäs sen äijästä äkkiä liköristä rastattu. Ovi tippu. Heitä jostain uske DV-auto. Joo. Tosta tuo kyttä-auto, tuo helvetin monen pakuu. No ei, joku mikä kulkeekin johonkin. Siinä on tommonen tuote. Tuoteeta. Se on arvoja. Vittu, ulos sieltä. Noni, noni. Kyytii, perkele. Oho! Vittu tää hidas kuin elämä. Nyt tässäkin on rengas puhki. Onko? No voi vittu. Voi vittu. Siinä ois uus. Otetaanko se? Otetaan. Onko? Mitä vittua kuka hyppäs? Ei sitä kannata aina hypätä siihen. Ei halunnut tänne taakse. Ei halunnut taakse. Mulla ei oo panoksia. Vittu! Sitä ei oo hyötyä takana. Tulee! Go! Ajaa nyt! Ajaa. Mä mii on kuski, ei kukaan. Mie on Juspan kuski, kun Juspan nimi näkyy kuskin penkin paikalla. Me on takana! Mitä vittua? Mitä veivi on paika? Kuskilla ei oo ovea. Ei nyt saada. Siellä on uus. Mitä helvettiä? Vittu, me otetaan tuo. Vaihetaan taas autoa. Ai. Mitä hävittäjä? Hävittäjä. Kenellä on 5 tähteä? Eikö tuossa ole 3? Kaasua nyt. Kaasua toisen eteen, eiku jalkaa jarru, eiku... Mut missä se hävittäjä? Sweetie pork. Voi helvetti. Pääsääkö sinne peräkärryyn bilettiin? Koittakaa mennä. Peräkärri ei pääse. Lavalle kai ei siin pääse. Mihin? Noni. Täs mä oon. Vihannes me kyytiin. Kaassahan viittää tuolla. Katsotaan miten mä pyydän. Pysyt vitu hyvin siinä. sitten meni. Ihan hyvin onnistui kaikkeen. Just as planned. Mitä vittua tapahtuu? Oho, ei oo hyvä auto. Ota näin elkaan. Oho, oho, sweetie pork. Taas se sama. Eikö se F-stä pitäis mennä? Ei tää mitään mennä. Täällä on näitä saatana... piikkilankoja joka puolta. Joo, aina se tuo betonin rekaat. Kato, kun me karkaan poliisi. Kato takket sua. En mietiä tapeita.
Oh, kato, mä tos on kiinni. Tuo, kun tälle saa vauhin päälle, niin vittuu. Mikä ei kyllä pysäytä tätä. Ihan kun nää poliitit ottais minun kiinni. Tuohon kääntyvälle kaistalle. Noin. Millä sä ammuit? Vihannes kille takketsu. Höjä ja se yli, se mikä oli siinä veen vieressä. Kahoottaa! Mä tuun poliisien kanssa sinne. Takketsu left. Sehän on pitkä jakso täällä. Mä tuun siihen, mulla ei poliiseja perässä. No ei mullakaan. Kuhan olis. Ei oo poliiseja perässä, tuo kuulostaa. Pillit huutaa. Vitsi, vitsi. Mä eikä sanoa, että proximity mainia. Ei noi oo kyllä mun poliiseja noi. Ja ne on mulla yks tähti poliiseja. Vittu, nousen autosta, joku ajaa yli. Ver bistu. Mä tein pojat oikein teitä tuolla ammunnatyönnissä, kun se on noin saatanan vihainen rollista. Kamaa, en mitään. Tää vittua tää kuski tekee. Meetkö pois siitä, hä? Tuu tän. Tää vaan jyystää minun päin. Mä kahden auton. Mä toisella puolella. Siellä puolella. Mä oon kahden auton välissä jumissa. Nyt sä ajaa mun päälle varmaan vielä. Mikä tie sulku täällä on? Sori. Saa toi vahingossa tehdä. Hyvin mahtuu. Hyvin mahtuu. Kissa hei. Ajetaan juspaa päin noin. Mm. Hei saatana. My beautiful car. Ei helvettiä ajaa. Yritäpä niillä renkailla ajaa perässä, niin hajosko ees renkaat? Saatana. No hajos, kaks. Molemmat. Mulla ei pyssyjä. Oho, nyt driftaa. Mulla ei pyssyjä, onneks on nyrkit. Kajaakin auton perään huutakin pesäpallon maalla ikkunasta. Tökkii. Otetaan tästä tämä näin. Meillä on keskari kaikille. Siinä oli punaiset valot. Oi voi vittu. Vittu. Roleplaying GTA. Oho, nyt vähän. Ei dikkaa. Nyt vähän. Se idea. Oho. Nyt vähän. Mitä helvettiä, miksi sä ajoit mun perseeseen? Sillä on tuonne uusi auto. No niin. No pitää bröystäillä, saatan. Just meillä on hieno auto. Tapetaan sen. Tapetaan. Se taas varppi. Oho. Hups. Mentiin vähän. Tähän meni ihan ku elokuvis Gonza. Vähän mentiin vähän. Mitä täällä? No niin, kängä tää. Vittu hyvä lähtö. Teikä ootte enemies. Onneks on nyrkit. Niin tästä voi autolla pakittaa ylit. Mitä vittu, mikä vittu raksamies jengi tää? Nyt on poliisiauto. Hei, se vetyy porukilla 5000 bounty. Oho! Miten? Kiitti. Se tappaa jutki. Laita missä se on. Tuo nyt miettiä se. Se on vissiin tuo, kun siihen käytti sitä hissiä äsken. Minä otan tuon auton. Minä otan tuon auton. Eläinperkele, nouse ylös, nouse! Idiootti! Oi vittu. Myös on talon ovella. Meillä hakkaa ikkunoita. Mitä mä olen yksin. No pitäisikö mun joinata sit sinne? Call me Superman. Joina de kamede. Ei sä tottunut viskin pöydälle. Me juo vähän. Paamme tullaan. Mennään nyt jonnekin. Tulkaa minun kamppaan, minulla on täällä heisti. Miten mä laitan navigointimerkin? Painat kaavasta. Waypoint enter. No niin. Kiitos. Kiitos. Vittu toi Johan. Mitä vittua, me vedään viskiä täällä.
Kuka siitä tuli sit minun peräänsä ulos? Mie tuli nyt ulos. Nyt tää mun ruutu väreilee paljon. Mie otin 4 hömpsää sun fiskit. Huuuui. This is so fucked up. Nyt tää menee takaisin sinun kämpä sisälle. Itekseen. Tämä on mun kämpä. Ai joo. Mie on ihan kännissä. Kato mie juoksee. Nyt otetaan se... Ihan niinku whiskypullo. Ihan just. Too many players near activity. En voi juua, kun on liian ihmisiä, liian paljon ihmisiä lähellä. Jep, jep. No tämä kyllä näyttää first personissa. Tuleeko tuosta känniä oikeesti? Pystynköhän me etsimään Pepeen tällä kaupunkilla? Minkä näköinen tuo whisky, kun se kaataa sitten? Nyt mä oon tässä kämpällä. Miten mä pääsen sisään? Odota hetki, minä täältä soittaa torvea sinulle. Tää alkaa olla ihan hyvässä kunnossa tämä mun mies. I'm bussing the apartment. Voiks tuossa sammua? Voi. Löydäks me itteni alushausuissa rannalta? Todennäköisesti. Missä sä oot vetämässä viinaa? Mäkin haluun viinaa. Kato, kato minua. Mitä helvettiä, too many players near activity. Ei, saatana, pois siitä. Mun viinaa. On täällä bongikin. Missä? Ai niin sekin on. Me on viskiä. Hyvin kuuluu nää äänet. Vittu mitkä bileet. Ja lisää. Vitusti lisää. Vähän alkaa menee hassun näköiseksi tää maailma. Joo. Vielä. Me helvettiin mun bongilta. Tää on vitu hyvä tää piirretty. Mitä on näitä homo-marineja? Jane on here! Tätä on sekä sitä jätkä. Evin Spudros Battery. Moro. Pikkasen tummat silmähaluset tuli tälle. Täällä on lisää viskiä. Missä se viinipullo oli? Tosi. Täällä. Voisi haluta kyllä kans vähän juomistakin. Ei kannata. Tähän kaiken. Aloitetaan. Minä otan vähän, minä on vielä juonut tarpeeksi. Hei, mä en nyt kuule siitä. Kohta on vaan kaatu. Käyhän vetä välissä parit hitit bongista. Okei, okay. Me päästään sinne asti. Ei, miltähän tää maailma näyttää? Ai. Tää on hyvä kämppä. Ranger. Eikö se ole äänet? Telkkari äänet kuuluu hyvin. Lähdetäänkö tässä kunnossa raidaan? Lähetään. Mikä toi kutsu on? Mistä mä pääsen hyväksyttämään? Annat nuolinäppäntä ylöspäin sieltä heistä. Eli puhelimesta. Niin, okei. Okay. Rangers! Tää vois varmaan riittää. No niin. Ai et ihan pilvessä ja kännissä ja lähetään jottamutuu heistä ja tekee epävillä. Tää mun jätkää se ei hirveesti heilu mihinkään suut. Päähän osuin, pisteitä satelee. Ilmoitin teille vain, että ammuin päähän. Tulee pisteitä. Nice. Hyvä. Saitko paljon pisteitä? I like getting shooting head. I like getting head. Eiku. Mihin vittuun te menitte? Tänne meidän pitämään. Nei. Ai jaa. Me mentiin tänne piste JPG. Pitääkö hypätä tuonne mereen? Elää tunnoin lähelle, ammu vielä selkeä. Mereen. Ei mitään mereen, vittu. Meillä se ovi. Hei. Ovi? Tää helvetistä. Just suoraan sinne.
Siis mikä? Niinku tippu jorpakko, niin... Mistä tää? Tästä. Aha, se oli sitä, mutta selvä. Aha, tässä on... Tässästä ja sprinttiä. Veden alla mennä sprinttinä äppäämällä eteenpäin. Ai eikö? Onneks Darnaus kuoli eka? Ai eikö tällä voidakaan lentää veden alla? Mistä ampuu? Hirve oikein. No mitä helvetti? Eihän mä nyt haluu saatana sitä, ei vittu. No mielennä, en tiedä mistä se teillä lentää, mielennä ihan hiirellä. No kun mä lennän. Saatana. Satoi. Yks fighteri pois. Tää meni uimaan ehkä. Mitä helvetistä tää ampuu? Minä saan lentää tällä. Spacesta. Ei huku, kun minä saa uida ylöspäin. Mä lähden tonne ihan... Nyt mantiin lähellä vettä! Mä justpa lähtikin jo tonne ton perään. Älkää kuolko. Me ollaan tässä kolme ollut tässä minun ympärillä. Joo. Saatoi hukkua. Ai sä oot vielä siellä aluksella. Me taas vähän lensi hyvin. Ei se lähtenyt nousemaan, vaikka me painaan ylöspäin. Ai tossa toi. Ei toi oli siinä. Alaspäin, mutta ei se noussut. Sitten me kokeilin ylöspäin ja sitten se teki jotain. Ui vittu, mikä auto. Kato tätä. Kato tätä. Ai tässä oli, ikkunatkin. Raat pankkiin. Miten mä sen teen? Automaatista työnnä. Nyt sä saattaa kyttää. Hei, tuu tähän vauhtivaunuun. En varmaan, jos sulla on kytän perässä. Ei oo. Valehtele, saatana. Mä otan täältä sun nautta. Kenetä sä antat tää mummilla? Hei, et tota. Mitä helvettiin? Älä aja päin. Ruk. Jätkä alkaa ampumaan ihan oikeesti. Pystyy ampumaan, vittu kun tää ei pysy perään. Pystyy ampumaan, niin. Oma auto. Ei mitä toi runkari oikeesti selittää koko ajan tuolla. Ei mua kiinnosta kuunnata jonkun höpötyksi. Niin, en mitä kiinnosta mitä vittua te puhutte siellä, hei. Jos saa viikolla annan. Niin, saatana.